Tervetuloa okkola Showhun. Oikein hyvää uutta vuotta. Nyt puhutaan Venäjän tilanteesta. Venäjähän on hyökännyt Ukrainaan rajummin kuin koskaan aikaisemmin sodan aikana. Ja lännen arviot sodan tilanteesta menevät koko ajan synkemmiksi. Onko Ukraina jopa vaarassa hävitä sodan? Tästä puhutaan nyt sotilasprofessori EVP Mika Hyytiesen kanssa. Tervetuloa. Kiitoksia. Niin, Venäjän hyökkäykset Ukrainassa kiihtyvät. Kuinka vakavana sinä pidät tuota tilannetta? Suurin piirtein yhtä vakavana kuin viime vuonna tähän samaan aikaan. Noita ohjusiskuja ja varsinkin niitä itsemurhadrooni-iskuja, jotka on nyt uusi piirre tässä sodassa, niin niitä tehdään nyt lukumääräisesti aika paljon. Mutta Ukrainan ilmapuolustuskin on, on hyvässä kunnossa tällä hetkellä, että se on oikeastaan semmoista niin ilmapuolustuksen kulutussotaa. Mainitsit sanan itsemurha, drooni, isku. Mitä se tarkoittaa? Tällainen uusi piirre, jonka iranilaiset keksivät jo joitakin vuosia sitten, on tehdä hyvin halvoista komponenteista sellainen kohtuullisen raskas lennokki, joka lentää jopa tuhat kilometriä, johon saa 450 kiloa räjähdysainetta ja joka ohjautuu maaliin GPS, signaalin perusteella, eli siis niin kuin samalla systeemillä, kun me ajetaan niin itse autoilla ja navigoidaan, ja iskee varsin tarkasti. Eli no. ne on tosi isoja droneja. No ne on tosi isoja, no kuinka isoja nyt sitten voisi sanoa? Siipien kärkiväli on joku kolme ja metriä, siis niin kuin todella, niin kuin, ei nyt ihan pienlentokoneen kokoisia, mutta melkein. Mm. Ja näitähän nyt Venäjä, Venäjä on tekemässä tuhansia sillä on tehdas, jonka tarkoitus on tehtäillä näitä itsemurhadrooneja. Joo, ir Iranilaisen mallimerkki niille on Sahed, mutta venäläiset on kääntänyt sen itsellensä Geraniksi. Geran 2 on nyt sitten, äh, alkuun tehtiin iranilaista osista, Tatarstaanissa on, on aika iso tehdas. Ja nyt sitä tehdään jo aika paljon venäläisten omista osista, mutta ennen kaikkea länsimaisista osista. Ja ihan tämmöisistä kulutuselektroikka-osista. Jotkut virta logiikkapiirit saattaa olla esimerkiksi pesukoneista, pesukoneista meille tuttuja. Eli niin no, itse asiassa länsimaisilla komponenteilla niin hyökätään nyt sitten Ukrainaan venäläisten toimesta Ukraina, iranilaisilla innovaatioilla. Ja ne on halpoja, helppoja valmistaa? No Jossain lähteessä arvioidaan jopa, että yksi maksaa 20 000 dollaria. Ja Niitä pystytään tekemään. Venäjän niin julkaisemattun tavoite on 6 000 kappaletta. Ja ne on niitä, vuodessa. Ne, niin vuodessa, mutta ne on niitä, niitä lennokkeja, mitä tällä hetkellä koko ajan ilmoitellaan ja mitä Ukraina ilmoittaa torjuvansa. Niiden iso ongelma on se, että kun raja on 1400 kilometriä, ne ammutaan kuorma-auton lavalta pienellä raketilla liikkeelle, ne ei vaadi mitään erityisiä ratkaisuja. Niin niitä voidaan laittaa siis sekä isoina määrinä että tosi yllättävistä suunnista ja niiden kantokyky on niin hyvä, että ne menee periaatteessa joka paikkaan lähestulko-Ukrainassa. Eli minkälaisen uhkan nämä itsemurhadroonit nyt sitten, sitten aiheuttaa Ukrainalle? No jos sotilaita ajatellaan, niin ei oikeastaan minkäänlaista, kun se on helppoja ampua alas esimerkiksi ilmatoreita tykillä tai rynnäkköpanssarivaunut tykillä tai sellaisella. Ne niin on lähinnä niin kuin hölmöjä maalilennokkeja ja, mm -hmm. ja helppoja niin sinällä mutta ammusaseen kantama on niin pieni, että jos ajatellaan yhteiskuntaa, niin sähköverkko, vedenjakelua, logistiikkaverkkoja ja tämän tyyppisiä juttuja, niin niillä on erittäin helppo massamaisesti niitä käyttää. Ja niiden reitit optimoidaan jopa jonkun mielestä tekoälyn avulla. Eli Moskovassa lasketaan hyvin tarkasti kuitenkin ne hyökkäykset, ajotukset, analysoidaan Ukrainan koko ilmapuolustus. Että vaikka ne itse laitteet on halpoja ja tyhmiä, niin niiden käyttötapa on tosi fiksu. Mm. Venäjä on tosiaan on nyt Ukrainaa. Toista miljardia dollaria on itse asiassa palannut rahaa. Forbes laskee, että kuinka paljon on mennyt noissa kahdessa iskussa Tammikuun toisena päivänä ohishyökkäyksessä rahapalu 650 miljoonaa dollaria, 620 miljoonaa anteeksi, ja 29. joulukuuta isku tuli maksamaan Venäjälle ainakin 700-750 miljoonaa dollaria. Eli, eli kahdessa päivässä ohjusiskuihin toista miljardia? Tuo no toi on vähän sellainen, mä käytän sen vähän tällaisella McDonald's-indeksillä niin laskettuna, että ei ne venäläiset ohjukset, kaikki, mitä siellä luetellaan, maksaa ihan niin paljon heille. Että hyvä esimerkki on se, että 152-millinen tykinammus maksaa Venäjällä tehtynä noin kolmanneksen siitä, mitä se maksaa länsimaissa tehtynä, se 155-millinen vastine, mm. että että, että kyllä mä pikkusen olisin varovainen jopa noiden lukujen kohdalle, ja venäläistä ne ei sitä millään valuutalla ostele niitä ohjuksia, se he tekee niitä itse. Mm. Ja osa niistä ohjustenkin osista on salakuljetettu lännestä, mutta niitä komponenttivarastoja on tällä hetkellä aika paljon, ja niitä ei ole saatu tukittua. Mutta tokihan se on kallista silloin, kun käytetään oikein hienoja ylihypersoonisia ohjuksia ja muita, mutta varsinkin nämä uudet roonit on tosi halpoja. Aivan. No kuitenkin Venäjän iskut ovat nyt lisääntyneet merkittävästi, niin mistä se kertoo, minkä takia näin? No nyt hyökätään koko yhteiskuntaa vastaan. Nyt on se, sanotaan, että, että, että joku on varmaan piirtänyt jonkun janan ja miettinyt, että koska on sitten se kohta, missä, missä Ukraina taipuu. Me, mehän ei ehkä huomata sitäkään, että esimerkiksi Afrikan tyyppisissä paikoissa maajoukkojakin käytetään koko ajan ja hyökkäykset jatkuu, ja jos katsoo vaikka näitä nettisivuja, vaikkapa suomalaista tosi hyvää nettisivustoa, joka, joka on erittäin mun mielestä luotettavalla koko sodan ajan, niin se on aina pieniä punaisia nuolia. Aivan. Venäjä on säästänyt noita ohjuksia koko syksyn ja on tehnyt noita ilmaiskuja lennokeilla, niin minkälaista valmistautumista tämmöinen isku, iskussarja, mitä nyt on nähty, niin vaatii? No se vaatii Tosi niin tehokasta ilmapuolustusta. Ukrainalla oli alussa isoja ongelmia siinä, että vaikka lännestä tuli erilaista kalustoa, niin tuli aika pieni määrä per kalusto ja aika rajallinen määrä ohjuksia. Ja Ukrainalla ei ole ollut sellaista integroitua ilmapuolustusjärjestelmää niin kuin Suomella, jossa kaikille yksiköille lähetetään sama ilmatilannekuva ja jossa johtokeskus käskee kuka ampuu mitäkin ja optimoidaan koko ajan noita ryhmityksiä. Mutta Ukraina on. Niin kuin parantanut tässä tosi paljon. Ja tällä hetkellä sen ilmapuolustus on varmaan yksi maailman vahvimmista. Ainakin Euroopan vahvia yksi maailman parhaimmista, eikö vaan? No jo aina, joo, ja kyllä siellä Kalustookin on sitten niin kuin jotakuinkin kaikki, mitä Janesista löytyy ja mitkä, mitkä olisi niin kuin pol sotilaiden niin kuin toivelistoilla. Mm. Melkein kaikki patriotohjuksista lähtien löytyy sieltä. No kuinka monta tämmöistä vastaavaa iskua Venäjä pystyy vielä tekemään? No, Niinkö jos puhutaan nyt vaikka tämän kevään aikana. No se pystyy ylläpitämään sellaista joidenkin kymmenien ohjusten niin kuin päivävauhtia, vaikka nyt sanotaan että vaikka kesään asti ihan helposti. Ja pystyy ihan varmasti tekemään tekeen, siis tämän kokoisia iskuja vielä useita niin kuin tämän, tämän, kevään aikana, jos se niin päättää. Et silloin tietysti hekin riskeeraa sitä, että, heillä ei ole sit varaa mihinkään muihin sotiin. Että, että, niin, sitten pitää, jos, sitten pitää, pitää vähän taukoa ja taas kerätä varustautumista. Niin kuinka kauan niillä kestää noita ohjuksia ja droneja? No ei ne ole näytä loppuvaa. Niiden piti loppua jo 22, tai, tai niin, 22 syksyyn, niiden piti loppua 23 syksyyn. Ei ne näytä nyt loppuvan. Ei, me olla pystytty niin sitä komponenttivirtaa kauheasti niin. rajoittamaan. Aivan. No kuinka kauan sitten Ukraina pystyy puolustautumaan näitä iskuja vastaan? No niin kauan aikaa, kun me lähetetään sinne ohjuksia ja ilmatorjuntaa aseita, niin niin kauan aikaa. Mutta äh, sähköverkko on jo huonossa kunnossa. Sitä vastaan niin on isketty jo viime syksynä tosi paljon. Se ei ole länsimainen sähköverkko. Mä luulisin, että jotakuinkin entisestä Itä-Euroopassa, jossa on samalla teknologialla, samalla jännitteellä ja muilla tehdyt sähköverkot, niin sieltä rupeaa varmaan olemaan vanhat varastot kaikki. Niin kuin siirretty. Ja sitten sellaisen koko sähköverkon ikään kuin modernisointi keskellä sotaa, niin mä en pidä sitä kauhean niin kuin realistisena. Mm. Et varmaan se energia on tällä hetkellä se, mistä siellä eniten taistellaan. Aivan. No, miten sitten, arvioitko sitä, että, että kun Venäjä ajoitti tämän, nämä infraan kohdistuvat iskut juuri nyt näihin kauheisiin pakkassäihin, mm. niin niin, niin, tai siis kysymys kuuluu, että ajottiko Venäjä ihan Totta tarkoituksella, kai. kun on näin kylmää? Totta niin, niin Sehän, eihän siinä ole mitään ihmeellistä. Ei se nyt mitään kauheita, Eli saadaan helposti pois ja, ja tuota enemmän tuhoja aikaan, kun kylmällä. Joo, ja tosi kylmällä. se vaikuttaa tosi paljon nopeasti ihmisiin. Joo. Entä sitten Venäjällä on maaliskuussa presidentin vaalit, niin voiko ne vaikuttaa tähän ajatukseen, että Putin haluaa itselleen sitten näkyvyyttä tätä kautta? No joo, siellähän on oli aika mielenkiintoista huomata silloin, kun Venäjä liitti nämä kolme Ukraina-maakuntaa itseensä, että, että silloinhan ei tarkasti määritellyt, missä niiden rajat kulkevat. Mutta hän ei ole yhdessäkään maakunnassa Donbassista tai Hersonin alueesta, niin, niin he, heillä ei ole sitä kokonaisuutena. Että heillähän on vielä niin omaa vallattavaa maaperää jonkun tulkinnan mukaan vielä paljon jäljellä. Mm. Mutta, mutta kyllä varmaan siis... Niin kuin, mutta mä en usko taas toisaalta, että vaalit voi jopa suojata vähän Ukrainaa, koska ei siellä haluta myöskään mitään isoja takaiskuja tai esimerkiksi lähtee iso liikekannalle panoon. Miten arvioitte, että nythän tietysti ollaan oltu vähän huolissaan siitä, että kuinka kauan aikaa länsi jaksaa auttaa, ja onko lännen auttamisalut Ukrainaan jotenkin hiipumassa, niin vaikuttaako nämä iskut siihen jollain tavalla? No totta kai ne vaikuttaa. Mihin suuntaan? Auttamishalutan on senkin takia hiipumassa, että varastot on loppu. Mm. Että niin kun on esimerkiksi joku, jossain väitetty, Pekka Toveri taas tuolla XS kertoa, että, että, että saksalaisilla oli kenttätykistön ammuksia niin kuin muutamaksi päiväksi varastossa. Siis varattuna siis, jos ikään kuin sotaa varten. No, Suomessa koskaan ei ole niin kuin näin huono tilanne ollut niin kuin missään vaiheessa historiassa. Ja Tällä hetkellä mun ymmärtääkseni niin kuin Suomen tilanne on edelleenkin hyvä, mutta mä pelkään, että aika monella muulla maalla on ollut vähän samanlainen ajatus. Ja Ruotsiahan niin käytännössä lakkautti tykistönsä, että, että siellä ei kovin kummoisia varastoja voi ollakaan. Teollisuuden käynnistäminen on kestänyt luvattomaa kauan, ja mun mielestä sitä ei ole tehty tosissaan. Ja poliitikkojenkin pitäisi ymmärtää, että sellainen hurskaiden toivomusten esittäminen ei ole mitään ihmeellistä. Siitä pitää antaa käsky ja tehdä tilaus, ja laittaa rahat pöytään riittävän pitkäksi aikaa, jos ajattelee, että teollisuudessa jotain lähtee liikkeelle. Minkälainen vaara se on, että Ukraina... Häviää tämän sodan? No, mä en pidä sitä itse henkilökohtaisesti. Siis sehän on katastrofi ukrainalaisille. Ja mikä on sitten hävitty sota? Hävittiinkö me talvisota? Kyllähän me hävittiin, mutta me kutsutaan sitä edelleenkin torjuntavoitoksi. Me pelastettiin kansalaiset, me pelastettiin Suomen itsenäisyys. Me saatiin kuitenkin sodan jälkeen, kaikki, koko sen ketjun jälkeen, siis kolmen sodan jälkeen, Suomi aloilleen noin kymmenessä vuodessa ja aloitettiin sen, rakentaminen, mitä kutsutaan hyvinvointivaltioksi. Mm. Että, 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 jos Ukraina vaan pystyy ikään kuin valtiollisesti pysymään kasassa, niin ei se mun mielestä Ukrainallekaan ole mikään maailmanloppu. Eikä sellainen olisi mikään Euroopallekaan mikään maailmanloppu. Niin, nythän tietysti pelätään sitä, että jos Ukraina niin sanotusti häviää sen sodan, mitä se sitten tarkoittaa, että missä vaiheessa Ukraina on sen hävinnyt, niin tavallaan Venäjä saa siitä intoa ja sitten seuraavana vuorossa on Baltian ehkä Suomi. No, Venäjä on kuluttanut siis ison osan siitä uudistetusta modernista sotakalustossansa nyt Ukrainassa. Sillä on isoja vaikeuksia ylläpitää sotatarviketuotantoa. Se on joutunut siis ne aseet, mitä nyt menee rintamalle. On aika vanhoja aseita, modernisoituja, joiltakin osiltaan peruskorjattuja, mutta ei missään tapauksessa siis, niin kuin, ei voi sanoa edes, että nykyaikaisia. Ja ja tota, mä en pysty kyllä näkemään sitä skenaarioa. Se, että Venäjä käy länttä vastaan sotaa, siis eihän Venäjä käy sotaa Ukrainassa, ja Ukraina on erityisoperaatio Natoa vastaan, niin sotaa käy. Niin miksei nyt sitten jotain kokeiluja voitaisiin jossain tehdä, mutta en mä nyt edes virolaisten ystävieni puolesta nyt pelkäisi niin maan Niin, no, sulla on siinä kirja Sota 2023, ja se on kirjoittanut virolainen. Joo. Kerropa siitä. Joo, mä otin tämän mukaan Tämä on hyvin erikoinen kirja, koska tässä on kaksi kirjaa samassa. Tässä toisessa menee hyvin ja toisessa huonosti. No voi arvata, että sinisessä menee hyvin. Toisessa Viro on siis pitänyt asioista huolen ja toisessa ei ole. Kirjoittaja nykyinen parlamentaarikko Leokunnas, ensimmäisen kadettikurssin niin kuin Suomessa käynyt, niin mä pääsen olemaan hänen opettajansa ja tunnen Leon hyvin. Lopetti sotilasuransa Viron armeijan operaatiopäällikkönä. Ja tuossa kirjassa käydään siis niin kuin Pohjolassa sotaa, mutta Viro on siinä keskipisteenä. Hänen poikansa on muuten piirtänyt siihen piirrokset. 2023 on tärkeä tuossa, koska se on vähän sama. Se on kirjoitettu 2017. Joo, mutta on, jo. 2023 on niin kuin vuosilukuna sillä tärkeä siinä, että, että vähän niin kuin 1984 kirjassa, että eihän se tarkoita täsmälleen jotakin vuosilukua, vaan tuona vuonna, kun 2004 5 Putin julisti asevarasteluohjelmansa ja, ja niin kuin puolustusreformin, niin, niin Venäjän armeijan piti olla valmis. Sen jälkeen on tullut jo monta niin kuin, takaiskua, että, että niillä suunnitelmilla sen pitäisi olla valmis ehkä 2028. Ja siitä huolimatta Putin hyökkäsi alkuvuodessa 2022. Siis niin kuin, erittäin niin kuin, ei missään tapauksessa millään valmiilla sotavoimalla. Ja vielä. Niin kuin, hyvin arrogantisti niin, että, että, esimerkiksi niistä ei muodostettu oikeita sotilasjoukkoja, vaan käytiin niin sanottua taisteluosastotaktiikkaa. Kyllä Venäjällä kestää tosi pitkän aikaa laittaa asiat kuntoon, mutta paljon he on oppinut, koska sota on sellainen oppimisen turbo vaihe. Mm -hmm. Suomessa havaittiin vuodenvaihteessa suurin määrä häiriöitä GPS-järjestelmässä, eli tässä niin järjestelmässä. Nyt epäillään, että Venäjä olisi ollut tässä taustalla, niin uskotko, että Venäjä oli taustalla? Joo, ehdottomasti. Mutta täytyy muistaa, että jos käytetään vähän toisenlaista, mä oon itse tehnyt väitöskirjain ja paikkatiedosta, GNSS tarkoittaa siis ylipäätään satelliittinavikointia. Meillä on nyt eurooppalainen Galileo, joka rupeaa tulemaan kuluttajalaitteisiinkin, osassa on jo. Ja GLONASS, venäläinen järjestelmä, toimii edelleenkin hyvin. Esimerkiksi Lapissa toimii paremmin kuin GPS, se on tarkempi. Ainakin vielä perinteisesti mm. on ollut. Johtuu siitä, että venäläisillä on isompi intressi pyörittää satelliitteja siellä pohjoisessa kun, kun, kun GPS, niin kuin amerikkalaisella GPS-järjestelmällä. GPS on helppo häiritä. Taidot tunnetaan ja ne, mitä meidän kännykät kuuntelee sitä satelliitin viestiä, niin se on niin kuin kuiskaus. ja Ei tarvitse kovin paljon laittaa niin kuin isompaa signaalia, niin se kuiskaus lakkaa kuulumasta ja kuuluu se häiritä signaali siihen päälle. Oliko tämä harjoittelua tulevaa varten? Ei se itse asiassa ole harjoittelua, koska Venäjähän siis suojautuu ihan siis aina se siis suojaa sotilasjoukkoonsa GPS-häirinnällä. Siis niin ilman muuta, koska niitä GPS on rakennettu amerikkalaisten täsmäaseita varten. Se on sotilasjärjestelmä, ei se ole mikään siviilijärjestelmä. Se on vaan laajasti yhteiskunnassa käytössä. Ja niin sitä laajamittaista häirintäkykyä niin, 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 on ollut jo pitkään olemassa. Ja siitä on erilaisessa sotaharjoituksissa Norjassa ja muussa on raportoitu jo aikoja sitten. Että, että niin. minkälaista tuhoa sillä sitten voi pahimmillaan saada aikaa? No, sillä voi saada, sillä on kaksi erilaista niin tuhoa. Toinen, no, aina me puhutaan lentoliikenteessä, kun se on turvallisuusakusta, mutta ei lentokoneet lennä pelkällä GPS-llä. Mutta sitten sä et voi navigoida, löydäksä enää kartalla kotiin. Ja niin. kuka osaa enää navigoida. Normaalisti. Mutta ehkä se yhteiskunnalle vaarallisempi juttu on se, että me otetaan tarkka aika sieltä. Ja esimerkiksi tietoverkot on synkronoitu sillä tarkalla ajalla, ja kun jokainen tietoverkko saa sieltä GPS-satelliitista sen hyvin tarkan ajan, niin meidän järjestelmät pysyy hyvin pystyssä. Jos tulisi tosi tästä häirintää, niin meillä olisi tosi vaikea saada se synkroniaika jostain muualta. Mm. Kyllä niitä on semmoisia poikkeusjärjestelyitä, mutta mä sanoisin, että on yllättävän moni, niin kuin, niin kuin tulisi yllätetyksi, jos se kestäisi kovin pitkään. Sitten vielä toinen tämmöinen häiriötapaus oli, kun perjantaina Venäjän ohjus lensi tuolla Puolan ilmatilassa. Kolme minuuttia. Niin, minkälaisia riskejä tämmöiseen touhuun liittyy Venä, siis koko sodan eskalaation kannalta? No mehän kokeiltiin sitä eskalaatioriskiä silloin, kun ukrainalainen ilmatuotantohjus lensi ja putosi Puolaan ja vielä tappoi ihmisiä. Siinähän Ukraina kertoi, että se oli venäläinen ohjus, mutta NATO ei siinä kohtaa millään tavalla niin kuin provosoitunut. Mä luulen, että aika tarkkaankin tiedettiin, että, että se on vähän niin ja näin. Ja Ven, Ukrainan ohjukset, se oli S-300-ilmatorjuntaohjus, siis neuvosto-ohjus, mikä sinne silloin putosi. En mä pidä tätä kuitenkaan minään, niin mm. eskalaatio, minään merkittävänä eskalaatioriskinä. Ja kyllä puolalaiset on valmistautunut ampuun niitä alas. Siinäkin on iso vaara, että ei se ammusi... ampunut niitä alas? Päsi. No ei se on aina, ehkä, ehkä, nyt kukaan ei ollut niin valmis siinä. Ei oikein kauhean hyvin sanottu, mikä ohjussa oli. Ristely olisi lentää aika nopeasti ja aika kovaa vauhtia. Ehkä se alue oli sellainen, että, että se ei ole niin hyvin puolustettu. Voi olla jopa, että, että te haluatte ottaa sitä riskiä, jos ammutaan alas, ja räjähtää maassa. Suurin osa Ukrainan tällä hetken niin henkilövahingoista, kun ilmoitetaan kuolleita ja ja vahingoittuneita ihmisiä ei ole siis sillä tavalla, että heitä olisi yritetty ampua, vaan ne on niistä torjuutuista ohjuksista sekä omista ilmatorjuntahohjuksista että sitten vaikkapa niistä lennokeista, kun ne mm. tulee alas, jonnekinhan se putoo Hyvin harvoin se räjähtää siellä taivaalla. Että jos, jos sä näet räjähdyksen taivaalla, se yleensä se räjähdys on se polttoainesäiliö, mutta, mutta se ohjuksen taistelukärki kyllä osuu jonnekin ja niitä osuu nyt näköjään talojen yläkerroksiin, niitä osia satelee katoilleen ja... Niistä ihmisille tulee niitä vaurioita. No, jos se olisi osunut sinne Puolaan ja tappanut ihmisiä, niin miten Nämä toistahan tähän reagoinut? No en mä nyt usko, että se nyt olisi ollut mikään soraajollistuksen kohta. Että onhan tässä nyt amerikkalaisetkin pudottanut siviililentokoneita ja kaiken näköisiä mm. muita tässä niin kuin menneenä vuosina. Että, että, että mä luulen kuitenkin, että aika, aika kylmäverisesti siellä mietitään kuitenkin sotilasliitossa. Eikä provosoiduta. Kyllä. Varsinkaan... Kuka ei halua a... eskalaatiota tässä? Kuka no, kukaan ei halua eskalaatiota ja mä en usko, että provosoiduttaisiin vaikka vähän provosoitaiskin. Miksi se Venäjä toimii näin provosoidakseen? Mi... oliko se tahallinen? No kaikki aina täydellisesti. Ukraina on sirotellut koulutuskeskuksia ja muita aivan sinne niin kuin Puolan ja länsirajojensa suhteen, jotta ne olisivat vaikeampia ihan samalla lailla kuin niiden satamia Romanian, joka on sekin Natomaa. Ja Romania on muuten pudonnut jo vähän aikaisemmin yksi semmoinen lennokki, ellei jopa kaksi. Mm -hmm. Ne vaan putosi jonnekin niin kuin joella olevalle suolleen, ja niitä jouduttiin jonkun aikaa etsimään. Tämä että, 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 että on ehkä semmoista kissa- ja hiirileikkiä myöskin omalla tavallaan. Ja nythän sitten tuolla Venäjällä on pidätetty siirtolaisia uudenvuoden aattona Pietarissa pidätettiin ainakin 3000 siirtolaista, ja, tai noin 3000 siirtolaista, ja ainakin 100 heistä karkotetaan välittömästi. Niin, mihin nämä ihmiset nyt sitten menee? No, Tuleeko ne Suomeen? No jos sä nyt mietit itse siirtolaisena, niin tuskin sä haluat ainakaan mennä sinne paikkaan, missä sä oot tullut, koska sinne sä oot voinut mennä ehkä jo aikaisemmin. Tällä hetkellä varmaan vaihtoehtopaikkoja on jossain mielessä Viro, Puola, jossa käydään on jatkuvaa painia, on käyty pian, no kesällä, on käyty alkukesästä kolme vuotta. Ja sitten Suomi, joka on helpoin paikka tulla. Että jos mä olisin hmm. siirtolainen, niin mä tulisin Suomeen. Niin, Venäjä käyttää tällä hetkellä ihmisiä aseina Suomea vastaan ja etäraja on kiinni. Niin mi mikä, mikä, tämä tilanne on? Että kuinka pitkä Puolan mainitsit? Puolassa tuo tilanne on jatkunut jo kaksi ja puoli vuotta. No joo, sitten mä otan tämmöisen professorimaisen asenteen. Tämä on, mä mainostan tätä kirjaa sen takia, että tämä on maanpuolustuskursseille tehty oppikirja. Tämä löytyy netistä, tämän nimi on Turvallinen Suomi, Turvallisuuskomitean sivulta. Joo. Mä pääsin joskus aikoinaan kirjoittamaan siihen vuonna 17 syksyllä kirjoitettiin, mutta 18 julkaistiin sen hybridisotakohdan. Ja tämä, mitä mä kutsun pakolaisaseeksi, niin se on aika täydellinen väline. Mutta siinä pitää ymmärtää yksi käsite, joka on aseellistaminen. Se ihminen on tavallaan niin kuin ammus. Se on se ilmiö, joka on niin meidän yhteiskunnan heikkoudesta on rakennettu, siis väline, jota käytetään meidän yhteiskuntaa vastaan. Vähän samalla lailla, jos sä teet tietotekniikkaa, mutta unohdat niin unohda tietoturvan, niin mä asellistan ne sun niin huonosti tehdyt, vaikkapa nyt sitten Kyllä. jotkut portit ja muut, ja luen sun tietossa ja, ja tuhoon sun järjestelmässä. Ja se on ihan täydellinen väline, koska me nyt edelleenkin kerrotaan, että kaikki on tervetulleita ja ja, ja rajoissa pitää olla niin kuin aukot ja kaikki muut sellaiset jutut. Ja niitä ammuksiahan on maailmassa, voi sanoa että Suomen näkökulmasta, rajat on määrä. Niitä on miljoonittain. Mm. Ja Venäjällä on itse asiassa aika hyvät suhteet niihin maihin, joista pakolaisia tällä hetkellä Eurooppaan paljon tulee. Jos katsoo sitä niin kuin kriisien kirjoa, lähtee vaikka Sudanista tai taikka siitä Darfurin alueen pohjoispuolesta, sadesta ja muista, niin itse asiassa Wagner ja sen tyyppiset toimijat siellä toimii. Venäläisillä on suhteet sinne, sinne on lentoyhteydet sinne, samalla lailla on sinne niihin niin kuin maihin, joista tällä hetkellä tulee esimerkiksi niin sanottua keskistä väylää, välimeren yli ihmisiä, jolloin venäläiset pystyvät siis helposti tekemään sellaiset logistiset järjestelmät, että he pystyvät siirtämään paljon ihmisiä. No... Jotkut ihmiset Suomessa ajattelevat että tämä on oikein hyvä asia. Niin, en mä tiedä, tähän on niin kuin mielenkiintoista aseellistamista, että sä voit ottaa siitä rahaa ja itse asiassa sä voit olla hyvän tekijä. Koska se ihminen kokee olevansa hädässä, se haluaa tulla niin kuin, tekemään parempia asioita. Meillä tarvitaan kuulemma hirveät määrät erilaista työvoimaa ja sieltä niitä hetken päästä tulee lumikengillä Itärajalta. Mm. Että what's the big deal? Niinpä, että Itäraja on nyt kiinni. No ei Itäraja ole kiinni, se on kioskit kiinni, joka on mun mielestä siis niin kuin Joo. Se on vähän samanlainen, että sä oot niin kuin kaupungissa ja sulla on pelkkää lasi ikku, niin kuin seinää. Ja sitten sulla on pieni siihen ja sä laitat siihen, että olemme hmm. tänään kiinni. Ei siihen tarvita kuin tiili, niin, niin, niin kauppaan taas auki. No miten nyt sitten, sieltähän esimerkiksi Puolaisen on tullut sieltä, sieltä niin kuin, äh, ma, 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 maiden ja mantujen kautta. Kyllä. Niin, Tulee tapahtuuko tätä nyt sitten? Luuletko, että Suomeenkin tapahtuu? Tämättä? On tapahtunut jo. Si Ihmisiä on tullut. Illa. Musta oli aika mielenkiintoista... Julkisten tietojen mukaan joku on tullut jopa aidan läpi, ja aita on vajaa kolme kilometriä, että siinä on niin kuin aika tarkasti, mm -hmm. että se on löydetty oikeasti se aita. Tosi musta vähän tuntui siltä, että se on asiassa niitä aitoja, jotka on ihan niiden, niin kuin niiden rajatarkastuspisteiden lähellä olevia mm -hmm. kohteita, että ei se ollut varsinaisesti tätä meidän uutta esteaitaa, mitä nyt on rakennettu. Mutta tuo tilanne on nyt kuitenkin aika rauhallinen tällä hetkellä, niin mihin se voi johtaa? Luuletko, että se eskaloituu, ja mitä tässä nyt kevään aikana tapahtuu? No, tota, joo, nyt se on rauhallinen, mutta venäläiset sen päättää. Venäläiset päättää, koska ne ihmiset pääsee rajalle. Nyt jaettiin polkupyöriä, seuraavaksi jaetaan lumikenkiä. Suksia tuskin kannattaa jakaa. Vaikea, maasto on itse asiassa helpompaa nyt talvella. Me täällä kerrotaan, kuinka on kovu, paljon lunta ja muuta, mutta jokainen, joka on lumikenkiä kokeillut niin kuin vaikeassa mettässä, niin tietää, että siellä on helpompi kulkea lumikengillä talvella kuin tavallisella kengillä kesällä. Mm. No, mitä sä arvelet, että kuinka pitkään tämä jatkuu? jatkuu? Tuleeko tästä tämmöinen niin pysyvä riesa tuonne itä No kuinka pitkään sitä voi jatkaa? Sitä voi jatkaa Vuotia. 50 vuotta. <suh> niin, mutta kuinka pitkään se jatkuu? Se jatkuu ihan niin kauan, aika, kun Venäjä sitä haluaa. Ja Venäjä on halunnut jatkaa sitä Puolan kanssa pian kolme vuotta, että mä valmistautuisin mieluummin vuosiin kuin, kuin johonkin viikkoihin tai johonkin muihin tällaisiin niin kuin ratka rakenteisiin. Mm. Mielenkiintoista on myös se, että Venäjä saa itse valita, ketä sitä ne lähettää. He mm, Hehän myöntää niitä viisumeita ja he kuljettaa, hoitaa niitä matkoja. Joten he voi lähettää tänne ihmisiä, joita me ei todellakaan tänne haluta. He voi valita lähtömaat, mistä niitä tulee sinne meidän rajan taakse. He voi valita jopa minkälaisia ihmisiä. He voi hyvin sanoa, että ei se mitään haittaa, että sulla on ollut paljon ongelmia rikollisuuden tai terrorismin kanssa sun omassa maassa, että suomalaiset kyllä varmasti mielellään ottaa sut vastaan. Niin, että ne tuovat jotain niin kaikkein pahimpia rikollisia no, roudaa tänne. No mikä toi nyt on? Siis suljet vähän aikaa silmät. Mm. Mitä Suomen pitäisi tässä tilanteessa nyt tehdä? Onko Olla tiukkana. Mutta, mutta meihän nyt, meidän pitää viestiä niihin lähtömaihin. Ja se kilpailu on kyllä aika vaikeaa, jos miettii, miten italialaiset tai kreikkalaiset viestii, tai unkarilaiset tai puolalaiset, jotka, jotka viestii sinne siis niin kuin pampuilla. Ja ne hän viestii siis ne, jotka on sinne yrittänyt, niin, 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 Meillä on, Me ollaan vaikeassa kilpailuasetelmassa. Kyllä. Ja kaks, miten mielestäsi nyt on Suomen hallitus toiminut tässä? Hyvin. Mun mielestä on toiminut hyvin suoraselkäisesti ja toistaiseksi kaikki on, on mennyt niin, kuin niin hyvin kuin voinut ylipäätään kuvitella. Mutta minusta se ei niin kuin, on turha tuudittautua siihen, että se riittää. Kyllä. 2015 Eurooppaan tuli, kun oli tämä edellinen pakolaiskriisi, niin yli miljoona ihmistä. Hmm. Niin kuinka paljon tulijoita voi olla voi, tulossa Suomeen sieltä Venäjältä? No yli miljoona, noin miljoona 200 000 ihmistä tuli, lähes, niin kuin kaikki tuli Turkin kautta. Ja, ja, siitä eteenpäin sitten erilaisia reittejä pitkin niin kuin Eurooppaan. Se itä, itäinen niin kuin virta, se on se tulvavirta. Välimeren yli ei voi tulla mitään semmoista määrää ihmisiä, koska maailmassa ei ole niin montaa kumivenettä, että, että ehkä niitä ainakaan saada sinne niin, että se olisi niin kuin millään tavalla mahdollista. Es Kreikan ja Turkin välillä ei enää ole sellaista, mun mielestä se on hyvä esimerkki, mikä voi olla niin kuin tämmöinen worst case skenaario. Tuskin se nyt kaikki Suomeen tulee, mm. mutta, mutta, kyllä maailmassa niin kuin hätää riittää. Suomihan ei ole kuitenkaan mitenkään kaikkein paras mahdollinen kauttakulkumaa. Ei, täältä on vähän vaikea päästä sinne. Ei kestänyt kaikki muutama viikko, kun ensimmäiset Suomeen tulee, että löytyy jo Brysselistä, niin kuin, niin kuin, tässä marraskuussakin. Ei ne ihmiset tänne Suomeen ole niin lähtökohtaisesti tulossa, vaan, vaan niin kuin Euroopan unioniin ja Schengen-maahan, mutta ehkä me nyt voidaan nähdä, mitä sitten, jos Ruotsi laittaa rajansa kiinni, niin kuin me mietittiin, rajoja kiinni laittaa, tai niin kuin Ruotsi laittoi Tanskan rajansa kiinni mm. silloin 2015. Että, että voi olla, että meillekin käy sillä tavalla, että meissä tulee täyne tietynlainen niin kuin umpiperä. Se on osa muuten myös sitä pelotetta, että se ei välttämättä ole meille mikään huono asia, mm. jos... jos muut Euroopan unionin maat rupeaisi estämään niin kuin liikettä Suomesta sinne, sinne eteenpäin. Kirjoitat tuossa kirjassasi hybridivaikuttamisesta, Venäjän keinoista hybridivaikuttaa. Niin... Nythän tietysti Venäjän kommentit Suomea kohtaan on koventuneet. Venäjä maalaa Suomesta aktiivisesti tämmöistä viholliskuvaa. Niin minkälaisia kaikkia muita mahdollisuuksia Venäjällä on, mitä me ei tässä nyt olla vielä nähty? No, eihän Suomesta enää tarvitse maalata mitään viholliskuvaa me ollaan Neuvostoliiton vihollinen. vihollinen, vihollisen nimi on NATO. Ja se sama NATO on, on niin kuin ollut Venäjän vihollinen siitä lähtien, kun, niin kuin, Venäjä on ollut nyt taas uudestaan olemassa he kokee käyvänsä koko ajan sotaa NATOa vastaan. Venäjällä muuten sana hybridi käytetään länsimaisesta toiminnasta, jolla on koko ajan murrettu Venäjää. Ja niin kuin Putinia lainatekseen ei kylmä sota koskaan päättynyt. Ei ole, niin kuin vielä ei voi sanoa, kuka sen voitti, koska se ei ole vielä päättynyt. Ja me ollaan nyt nato -maa. Me ollaan vihollinen. Ei meistä tarvitse mitään viholliskuvaa maalata. Meidän maakuvaa pitää muuttaa kansalaisten keskuudessa totta kai, koska me ollaan oltu se Puolueet on hyvin ymmärtävä, ja ollaan ymmärretty venäläisiä hyvin. Ollaan käyty paljon kauppaa, ollaan hyödytty siitä erittäin paljon. Tämä on nyt sitten uusi tilanne. Tämä ei tule palautumaan. Tämä ei tule muuttumaan ennen kuin Venäjä muuttuu. Ja mä en usko, että Venäjä muuttuu kovin nopeasti. Mm. Minkälaista kiusantekoa sieltä Venäjältä voidaan nyt odottaa? No, kaikenlaista kiusantekoa, mikä nyt siihen niin rakenteeseen. Ensimmäinen ilman muuta niitä pakolaisia. Ja siitä tulee siis pakolainen, niin kun se, se väline ei ole siis pelkästään ne ihmiset. Se tulee tosi kallista. Pekka Toveri käytti XS-lukua 50 000 euroa. Mä oon käyttänyt joskus 30 000 euroa, kun mä oon opettanut. Siitä voi ruveta tekemään kertolaskua. 20 000 pakolaista on jo aika iso juttu. Mm. Se on niin suurin piirtein, 50 000 pakolaista on hävittäjähankinta. Että siitä voi päästä siis niin valtion niin budjettilukuihin, sitten voi ruveta miettimään poliittisia prosentteja, mihin ne kääntyy, mitä ihmiset on siitä mieltä ja millä tavalla niin poliittinen dynamiikka muuttuu. Ja sitten tietysti kuinka paljon se jakaa kansaa, se jakaa kansaa todella rajusti. Että, että se on, niin kuin, se on, se on niin erittäin monipuolinen väline vaikuttaa Suomen kaltaiseen maahan. Kyber on ollut itse asiassa... Noi Palveluneisto-hyökkäykset on pyörinyt Itämeren piirissä nyt kolme kuukautta suurin piirtein. Suomalaisia yrityksiä ja toimijoita vastaankin hyökätään koko ajan. Taisi olla viimeksi maanmittauslaitos, kohan oli oli vähän aikaa. Mutta se on sellaista, palveluneisto-hyökkäykset on vähän sellaista niin kuin kiukuttelua, että tullaan ikkunaan huutamaan niin, että kukaan ei oikein siellä sisällä kuule oikeita asiakkaitansa. Isoja murtoja ei jos Suomi on aika hyvin kyberpuolustettu maa, mutta siellä puolella voi tapahtua kaikenlaista taloudellisesti. Me ollaan nyt irtauduttu, mutta se on tullut meille toki tosi kalliiksi. M mitä voi tapahtua siellä kyberpuolella? No, mä sanoisin, että Venäjähän ei käytä sanaa kyber oikeastaan itse ollenkaan. He puhuu vain informaatiosta. He puhuu se, mikä, mikä meillä on kyberiä. He sanoo sitä informaatiotekniseksi vaikuttamiseksi, mutta se on kokonaisuus. Ja, ja tota... Totta kai he on, he on, saanut vuosien aikana erilaisia tietoja, vaikka nyt ulkoministeriöä vakoiltiin vuosikausia, vaikka se nyt olikin heidän hallinnollista puoltansa. Niin siellä on varmasti, jos muistaa nyt, miten amerikkalaiset diplomaatit oikeasti kirjoitti kotimaahansa vaikkapa saksalaisesta tai ranskalaisesta erilaisia luonehdintoja, niin kyllähän siellä varmaan punasteltiin, kun, kun silloin Wikileaksin aikana niin kun asioita paljastettiin. Niin, niin siellä on varmaan jotain sellaisia, mutta heillähän on kaikki kaikki Moskovan arkistot, koko kylmän sodan kaikki rakenteet, mm. että, että heillähän riittää siis meitä vastaan ihan oikeita faktoja mukavasti tarjoiltuna niin, että uutisista ei kyllä ole pulaa, jos se näin päättää. Mm. Kuinka todennäköistä on, että Venäjä hyökkää sotilaallisesti Baltian maihin tai jopa Suomeen? Tässä Mä sanoisin, että se on erittäin epätodennäköistä. Se on, se on sekä kykyjen kannalta epätodennäköistä että, että poliittisesti. Mä oon sotilas, mä en niin mieti sitä, mm. sitä politiikkapuolta, mutta ei heillä ole siihen kykyjä. Että jotain tällaisia merellä tapahtuneet, tapahtuvia asioita, asioita, jotka voidaan tavallaan niin kuin maalata onnettomuuksista tai jonkun yksittäiseksi sapelin kalisteluksi, niin jotain ehkä sellaista, mutta mitään varsinaista hyökkäystä mä en jaksa uskoa siihen skenaarioon. Sä oot sanonut, että suurvalloilla on tapana tehdä, kuten ne lupaa. Muuten ne eivät ole kohta enää suurvaltoja. Putin on uhkailu ydinaseilla useita kertoja. Niin kuinka realistisena sinä pidät tuota ydinaseuhkaa? Mä pidän sitä todella realistisena, jos Venäjä raja ylitetään. Venäjälle sen raja on pyhä. Ja, ja mä uskon, että heidän, niin kun, jos jostain hyökättäisiin Venäjän rajan yli, niin mä pidän erittäin todennäköisenä, että he voisivat vastata siihen taktisella ydinaseella, joka ei ole sekään mikään maailmanluvun sellainen eskalaatiooppi, joka kylmän sodan kaikkein vaikeimpina aikoina kehitettiin, joka sotapeleissä aina eskaloitui. Mä muistutan, että siihen aikaan, kun Neuvostoliitto oli voimissaan, niin länsi käytti aina ydinasetta ensin. Ja jokainen yhtään ainoita hyökkäyssotapeliä ei ilmeisesti Naton aikana, missä siis Varsovan liitto hyökkäsi niin kuin Eurooppaan, niin yhtään ei voitettu eikä pysäytetty ilman lännen ydinaseiden, taktisen ydinaseiden käyttöä. Siitä on paljon dokumentaatiota. Vaikka semmoista kirjasta kuin hmm. tuleva sota ykkösestä voi lukea brittien kokemuksia niiltä kylmän sodan ajoilta. Ja venäläiset toimisivat ihan samalla tavalla, mä uskoisin näin. Mutta jos Venäjän rajaa ei ylitetä, niin, niin kuinka todennäköisesti se sitten? Mä pidän sitä erittäin epätodennäköisenä. Mutta Ukraina on sillä vaarallinen, että siellä taistellaan Venäjän rajojen sisäpuolella tietyllä tavalla. Ja Ukrainasta iskee myös niin kuin, niin kuin, perinteisesti Venäjän rajojen ylitte. Ja Krimhan on kuulunut Venäjään 2014 keväästä lähtien, jolloin siellä tehtiin kansanäänestys ja riitettiin Venäjään juhlallisilla menoilla. Mm. Että, että Krimille hyökkääminen voi hyvinkin Ukrainassa aiheuttaa sen tyyppisen eskalaation, jossa ydinaseita voitaisiin käyttää. No kuinka todennäköisenä pidät, että tullaan käyttämään seuraavien vuosien aikana? No mä en pidä sitä kovin todennäköisenä, koska mä en usko, että Länsi hyökkää Venäjän rajan yli ja mä en usko, että Ukraina pystyy valtaamaan Kriimin, niin mä pidän se sen takia hyvin epätodennäköisenä. No se, se on hyvä kuulla. Tuota, onko nykytilan ja niin täysimittaisen ydinsodan välissä joku muu semmoinen raju-eskalaatioskenaario, jota sinä pidät todennäköisenä? Joo, kyllä. Jos Mik, Kiina se? hyökkää Taivaniin, niin se on raju-eskalaatioskenaario, joka ei aiheuta ydinsotaa, mutta jossa, jossa voidaan nähdä sitten, To huria vaikutuksia maailman ja, ja, kaikkiin muihin sellaisiin ihan toista, toisen mittaluokan vaikutuksia, kun Ukrainasta tulee. Mm. Mitä tuota, tässä tietenkään ei ole mitään nopeaa niin nopeata ratkaisua nyt tähän sotaan loppua, ei näy. Niin miten sinä arvelet, että tämä sota loppuu? No sotimalla ne sodat loppuu yleensä. Sillä kohtaa, kun, kun on tarpeeksi tavallaan tavoitteita saavutettu ja, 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 ehkä kyllä Venäjälläkin taloudessa, vaikka ei se nyt romahtanut sillä lailla, kun meille luvattiin ja miten poliitikot sen asian näki, niin, niin, ei se nyt hyvältä kuitenkaan näytä. Ei Venäjänkään kyky, siis jos länsi koko ajan vaan kiristää, mehän käydään täysmittaista taloussotaa ja käytännössä Venäjää vastaan. Ja me ollaan ihan toista, toisessa mittaluokassa. Venäjä on löytänyt uusia ystäviä, mutta kyllä tuulen, että se kuitenkin loppuu tässä nyt lähivuosina. Ehkä Mä yhden kerran tuttaville sanoin, että se saattaa loppua viime vuoden marraskuuhun, koska silloin mä ajattelin, että silloin on eväät käytetty. Ja nyt on paljon kiinni siitä varmaakin, että mitä tapahtuu, ottaa Putin sen jälkeen, kun hänet valitaan uudestaan, niin tekekö hän liikekannalle, osittain liikekannalle panon ja tekeekö Ukraina. Jos Ukraina pystyy tekemään liikekannalle panonsa ja saamaan neljä 500 000 uutta taistelijaa niin kuin tuonne, rintamalle, niin kyllä mä luulen, että venäläistäkin on pakko todeta, että hinta on liian iso, ja että sotilaallisesti sitä sotaa ei sitten enää voiteta. Mm. Mutta mä toivon, että se päättyy kuitenkin rauhaan, eikä tämmöiseen niin kuin jäädytettyyn mm. konfliktiin, koska se olisi kaikkein pahin tilanne. Ja se olisi Ukrainan kannalta niin kuin todella vaikea tilanne. Mikä Hyytiäinen, kiitos oikein paljon haastattelusta, tosi kiinnostava analyysiä. Kiitos. Kiva, kun pääsit tulemaan, ja kiitos oikein paljon myös katsojille. Me nähdään taas ensi torstaina. Moikka!